No niin, tervetuloa katsomaan mitä mä täällä teen hotellihuoneessa 5 aamulla. Tai nyt se on jo 6:05. Mä oon tehnyt 1 kierroksen tätä jumppaa. Jäljellä 3 kierrosta. Nyt päästä tokalle kierrokselle mukaan. Lähtee rokiliikkeellä. Eli hyppy ja punnerus. 15 per liike. Kolmas osa tehty. Ja 5 olisi vielä jäljellä. Sitten kyykätään 15 kertaa. Hyvä. Sitten etunojan punnerukset 15. Viisi. 3. Hyvä. Sitten vatsoja. Yhteensä 30, koska mennään puolelta toiselle. Tehty. Vauhti on tosi tärkeä. Syke pysyy ylhäällä. 10 jäljellä. Kaksi kertaa molemmille puolille ja kerran. Hyvä. Kantion nostot. Kunnon pakara jännityksellä. Vielä 4, 3, 2 jälkeen ja vika. Sitten tulee ojentaja punnerus kapealla asennolla. Viisi vielä, 3 ja vika. Askelkyykky vuorojaloin eteenpäin ja näitä kanssa yhteensä 30. Elikkä aika pitkään saa näitä tehdä. Nyt takana on 10. Ja 10 jäljellä. 4 vikaa. 2 vielä. Sitten lähdetään tekemään tippiä penkiltä. Vatsa sisään, selkä suoraksi. Ja 15. Jäljellä. 3. Ja vika. Hyvä. Hoover. Otetaan aikaa kellosta. Eli 30 sekkaa. Pidetään ihan paikallaan. Vatsa tiukkana.
15 sekuntia jäljellä. Ja 5 viimeistä, jonka jälkeen ruvetaan tekemään supermiestä. Ja viimeinen vielä. Ja noin, stopataan. Aika 5,5 minuuttia. Meni kierrokseen. Minuutti lepotaukoa ja sitten 2 kierrosta jäljellä. Kiva kun olit mukana. Moi!